Tässä ystävien kanssa ollaan lähdössä Raatejärvelle ja ollaan pysäköintipaikalla Peuranporun yhdestä lähtöpaikasta. Raatejärvelle johtavalla polulla voisi esimerkiksi lasten kanssa leikkiä sitä ja kilpailla sitä, joko ihan liikunnallisestikin hyvä, että kuinka pitkälle pääsee kulkemaan kiviä pitkin, ettei koske tuohon muuhun maapohjaan. Tästä voi yrittää lähteä. Näin sitä mennään vaan eteenpäin. Hypätään kiveltä kivelle. Tämän suuntaisia leikkejä silloin oli myös omassa lapsuudessa ja nuoruudessa. Ja tällainen leikkikenttä kai on tehty Raudaskylälle. Nyt kun alkumatkassa tämä kivikkoinen polku päättyy ja laskeudumme tänne alemmas suolle, niin täällä tulee vastaan tämmönen lankkupolku. Tässä polulla kesällä on monenlaista ötökkää, verhosta ja sudenkorentoa ja ynnä muuta. Tuossa tulee Koukkusen viitta 0,3 kilometriä ja siinä on laavun merkki. Mutta me jatkamme suoraan vielä eteenpäin Raatejärvelle. Ilma on erinomainen, aurinko paistaa ja mukavan viileä patinkoitiin. Mahtavaa ilma ulkoilua. Raatejärvi edustaa Peuranpolulla niin sanottua sydäntä. Tässä järvessä on näitä siirtolohkareita ja vanhaa metsää on tuolla järven toisella puolella ja tuossa reunalla. Täällä näkyy kiviä, siirtolohkareitakin tuolla järvessä. Ja tässä on usein ollut myös kuikka. Saapa nähdä, mikä on tämän päivän tilanne. Nyt on 27. päivä toukokuuta 2017. Tuossa kankaan jälkeen tässä Raatejärven reunalla lankkupolku jatkuu ja lähestymme kohdetta. Varjo vain kummasti liikkuu eteenpäin.
luonnonveistoksia Raatejärvellä. Raatejärvin taukopaikka. Siinä näkyy laituri. Siellä oli kans aivan semmoista herkintökevää. Tänne on tullut uudet tulistelupaikat rakennella. Jännä se tuota lehtomainen kohta siinä järvenrannassa, missä on joskus kuullut, että siinä on 100 kielikolla. Mä kerään kaikenlaisia sieniä, mutta voidaan löytää riittävästi sitten, kuka niitä käyttää. Kaikki puheekin tulee videolle sitten, puhukaa vaan. Nyt sukelsi tuo toinen kuikka. Se toinen häippäs. Metsäkirvinen laulaa ja tämmönen kivikkoinen metsä. Metsäpeuraa haiskellaan tässä. Raatejärvellä metsäpeuroja.